Hei opettaja, rehtori tai kuka tahansa koulumaailman toimija. Huomasitko tässä taannoin uutisen Laakavuoren koulusta, jossa oppilaille opetettiin tunnetaitoja ja vuorovaikutustaitoja ja katsottiin, että miten se vaikuttaa oppilaiden hyvinvointiin? No sehän vaikutti positiivisesti sekä oppilaiden mielestä että opettajien mielestä. No, mä otin yhteyttä Sini Enqvistiin, joka on yksi tämän kokeilun ideoijista ja suunnittelijoista. Ja mä halusin haastatella häntä ja kysyä, että mitä he tekivät ja miten sitä kaikkea voisi soveltaa myös muihin kouluihin. Sini Enqvist, sä oot koulumaailman kehittäjä ja Helsingin kaupungilla projektipäällikkönä. Ja sä olit alusta asti ideoimassa ja suunnittelemassa tätä Laakavuoren koulun tunnetaito- ja vuorovaikutustaito niin kuin kokeilua. Kokeilua, joo, tällaista parin vuoden pilottia, jossa kokeiltiin just näitä oppitunteja. Meillä oli tällainen hanke, missä lähdettiin vähän niin kuin ideoimaan koulun henkilökunnan ja oppilaiden ja huoltajien kanssa sitä, että miten me voitaisiin ehkä enemmän vielä niin kuin tarttua siihen, että koulussa ei kukaan jäisi yksin ja ketään ei kiusattaisi ja tämän tyylisiä asioita. Ja nämä tunne- ja vuorovaikutustaidot nousi sitten esille useammassakin meidän koulussa Helsingin kaupungilla. Ja mä lähdin sitten yhden silloisen vitosluokan opettajan kanssa vetää näitä tunteja, että hei, lähdetään vähän kokeilemaan, että miltä se tuntuu vetää niitä tunteja ja miten oppilaat ottaa niitä vastaan ja näin. Me vedettiin niitä niin kuin yhden kevään ajan kerran viikossa ihan hyvin silleen kokeilumielessä, että katsotaan, että miltä nämä tuntuu. Hänellä oli jotain ideoita, hän oli tehnytkin jo tosi paljon niiden oppilaiden kanssa aikaisemmin, mutta et silleen otettiin ne kerran viikossa säännöllisesti ne tunnit ja sitten siinä kävi sit niin, että koulun rehtori siitä kovin innostui ja otti sitten siis jokaiselle vuosiluokalle yhden oppitunnin lisää opetusta viikossa. Tämä oli alakoulussa? Tämä oli alakoulussa, joo. Ja se, miksi he näin pystyi tekemään, niin he oli tällaisessa vuosityöaikakokeilussa, eli he pystyi tekemään tämmöisen teknisesti aika joustavan ratkaisun sinne. Niin. Minkälaisia tuloksia saatiin? Mitä niin kun, vaikutuksia tällä tunne- ja vuorovaikutustaitojen niin kun, parantamisella oli? No ylipäätään niin kyllähän oppilaat otti tunnit ihan hirveän hyvin vastaan, niin oli ehkä se semmoinen välitön niin kun heti saatava palaute, että oppilaat tykkäsivät ihan kauheasti, onko meillä taas se kiva tunti, missä me tehdään kaikkea, vähän leikitään ja tehdään vähän erilaisia juttuja, että oppilaathan tykkäsivät tosi paljon. Opettajilta tuli hyvää palautetta just ehkä siinä mielessä, että he koki sen hirveän helpoksi, että se on se yksi tunti. Et tietenkään se tunti ei poista sitä, etteikö niitä asioita pidä koko ajan siinä arjessa niin pitää esillä ja käydä läpi ja tukea oppilaita niissä tunne- ja vuorovaikutustaidoissa. Mutta se, että heillä oli se yksi niin kuin irrotettu tunti, jolloin sit ajan kanssa sai käydä niitä asioita läpi, että se ei ollut pois mistään oppiaineesta. Me tehtiin siinä siis semmoinen hyvin niin kuin pienimuotoinen seuranta niin, että me kerättiin sellaisella niin kuin alkukartoituskyselyllä ensin niin kuin oppilailta ja opettajilta tavallaan semmoinen lähtötason niin kuin data ja sitten vuoden päästä tehtiin toinen, niin kyllähän siellä siis oli nähtävissä, että oppilaat kertoi, että kiusaamista on vähemmän ja tämmöinen niin kuin yhdessä viihtyminen oli lisääntynyt, että se näkyy niin kuin tuloksissa vahvasti ja semmoinen suvaitsevaisuus ja muiden auttaminen oli lisääntynyt. Joo, että varmaan se, että kun ymmärtää vähän omia tunteitaan, niin ehkä rupeaa ymmärtämään myös toisten tunteita ja se vaikuttaa siihen vuorovaikutukseen. Kyllä, on ihan ehdottomasti just näin. Joo. Mitä siellä konkreettisesti tehtiin? Mä uskon, että opettajia kiinnostaa kuulla ja kouluja ja rehtoreita, että mitä siellä konkreettisesti tehtiin, minkälaisia harjoituksia oppilaiden kanssa tehtiin? No me tehtiin siis
tosi paljon erilaisia harjoituksia, että me käytettiin erilaisia materiaaleja, erilaisia tunne- ja vuorovaikutustaito-ohjelmia, poimittiin sieltä semmoisia hyviä harjoituksia, mitkä opettaja tietysti arvioi, että tämä sopii meidän luokalle, tämä sopii tähän päivään, tähän tilanteeseen hyvin. Me tehtiin kuunteluharjoituksia, me tehtiin erilaisia tunnetaitoharjoituksia, yhteistyöharjoituksia, me tehtiin rentoutusharjoituksia tai tämmöisiä vähän mindfulness-tyylisiä juttuja. Puhukaa tunteista. Sekin on jo ihan, ihan riittävä, ihan tosi nappitunti. Kaikenlaista meillä on joskus oltu vaikka tunnealjasta, että opettaja selittää jonkun vaikka tilanteen ja oppilaat yrittää arvata. Kyllä, joo. Mikä tunne on kyseessä. Joo, me on kanssa aljasta pelattu joskus niin kuin pantomiimina, että on harjoiteltu näitä niin kuin ilmeitä, eleitä, että miten sä välität jotain tunnetta tai jotain niin kuin kehon. Joo, itse mietin sitten yläasteen opettajana, että ei varmaan kaikilla luokilla lähde pantomiimi, joillain ehkä lähtee toisilla. Ei välttämättä niin, mutta siis sillä tavalla, että just kun löytyy niin monenlaista, tuolla onko OPH-sivulla sellainen kuin 104 tunnetta, semmoinen lista, vaan lista erilaisista tunteista. Ja vaikka miettiä, että no mitä tunteita mä oon tänään näistä kokenut. Kyllä. Ja sieltä huomaa, voi niinku nousta paljon, että mikä tunne toi on. Ja sitä voi yhdessä miettiä. Ja yksi mun ihan lempiharjoitus on ihan perus tämmönen silmiin katsomisharjoitus. Mä en tiedä, tiedätkö semmonen? Katseet kohtaa. Joo, katseet kohtaa. Joo, aivan ihana. Samoin. Joo, se on kauhean tosi helppo. kiva. Tai se semmonen niin kuin matalan kynnyksen. On. Ja sitten aina musta se keskustelu, mikä sen jälkeen on käynyt aina oppilaiden kanssa, niin se oli musta aina hirveän ihanaa. Että sitten me aina sitä niinku pohdittiin, että miksi se on niin vaikea katsoa joskus ihmisiä silmiin. No mitä oppilaat sanoo? No he oli aina jotenkin, että no ei kun kavereita on niin helppo katsoa silmiin. Sitten mä aina kysyin, että aijaa, että miksi te sit mun kohdalla teitte aina niin, että te katoitte näin ja sitten se katso hyppäsi ja sitten se vasta jatkuu. Niin sitten me todettiin, että ehkä vieraita ihmisiä on vähän vaikea katsoa silmiin. Ja se tietenkin helpottuu, kun sitä harjoittelee ihan niin kuin vaan ihan konkreettisesti. Yllättävän helppo lopulta harjoitella. Niin. On. Joo. Ja siinä hyvin niin kuin jotenkin saattaa huomata, kun niitä tekee enemmän, että muurit alkaa niin kuin madaltua ihmisten välillä. Kyllä, joo, on. Ja meillä on usein ollut sitten semmoinen piiri, semmoinen rinki, missä on sisäpiiri, ulkopiiri ja sitten aina minuutin ajan keskustellaan jostain aiheesta ja sitten vaihdetaan aina niin kuin ulkopiiri tai niin kuin kiertää näin. Ja me on aina ensin käyty läpi semmoiset hyvän vuorovaikutuksen periaatteet, että on vähän puhuttu siitä, että miten kuunnellaan, miten voidaan kysyä lisää kysymyksiä toiselta, aijaa, miksi sä oot tota mieltä, aijaa, toihan on mielenkiintoista, kerro lisää. Tämän tyylisiä ja sitten on annettu aiheet, mistä keskustellaan aina minuutin verran ja sitten siinä niin kuin yritetään vielä oikein niin kuin näitä taitoja niin kuin harjoitella. Mulla on aina ollut siinä ensimmäisenä kysymyksenä, että kuuluuko ananas pizzaan ja se on aina niin sanotusti räjäyttänyt potin. Se on tärkeä kysymys. Se on niin hyvä kysymys, että se kannattaa aina kysyä, kun siihen tarjoutuu mahdollisuus. Onko kinkku ensin vai juusto ensin? Joo, se on toinen. Joo. Helposti opettajalle tulee sellainen fiilis, että voi taasko jotain lisää hommaa opettajille ilman resursseja, ilman aikaa. Niin miten voisi koulussa tätä toteuttaa niin, että se ei olisi niin kuin taas uusi taakka opettajan harteille? Mä ymmärrän ton ihan täysin ja en missään nimessä niin kuin ajattele, että opettajan pitäisi tehdä enää enempää, mihin hän niin kuin nyt jo niin kuin repeää, mutta ehkä mä taas jotenkin palaan siihen, että se mitä Laakavuoreskin niin kuin nousi sitä kiitosta, niin tuli just siitä, että sille on varattu se oma aika. Koska mä tunnen sen opettajan tuskan siinä, että jos mä käytän tähän äikän tunnin tai jos mä käytän tähän matikan tunnin, niin millä ajalla mä sitten teen sen, mikä mulla jää sillä tunnilla tekemättä. Se, että sille olisi varattu aikaa, se on musta se, niinku, se on se isoin asia, mikä siinä musta pitäisi niinku ratkaista. Ja se on siinä mä sitten tietysti käännyn niinku rehtoreiden ja johtoryhmien ja sitten tietenkin niinku siitä ylöspäin niinku meidän organisaatioiden puoleen. Että saisi ihan niitä rakenteita muutettua, Kyllä. että tälle Kyllä.
olisi aikaa, koska siihen ihmisten hyvinvointi käytännössä perustuu tunne- ja vuorovaikutustaidoille, koska ihmisten kanssa toimitaan. Oppilaat on aina ryhmässä, opettajat johtaa aina ryhmää. Kyllä. Niin se vaikuttaisi myönteisesti niin monella tavalla siihen arkeen. Ja myös sitten kun, just että jos ajatellaan jotain ryhmäyttämistäkin, joka on hyvin samankaltaista, tai siis että pohjautuu myös tunne- ja vuorovaikutustaidoille ja kehittää niitä, niin se paras anti on monesti just siinä, kun kysytään, että miltä tämä tuntuu. Joo, kyllä. Miltä tämä tuntuu, että joku on silleen, vähän ahdisti ja joku on silleen, musta on tosi kivaa. Ja sit voidaan ikään kuin käydä vähän läpi, että no miksi jostain tuntui toiselta ja toisesta tuntui toisenlaiselta. Ja siinä jotenkin vapautuu sellainen hyvä fiilis ihan vaan siitä, että saa sanoa, että no musta tää ei ollut kiva. Joo, on. Ja sieltä voi paljastua jotain. Jotain niin kuin yllättävää, että sulla tämä tuntui tältä ja syytähän oli ehkä löytyi jostain tuolta, mikä voi auttaa taas niin kuin muita ymmärtää ihan hirveästi sen toisen ihmisen käytöstä jossain tilanteessa. Kyllä. Jotenkin pitää ja nostaa tätä asiaa siellä koulun arjessa ja kuunnella niin kuin ehkä opettajia. Siinä musta on tärkeää kuulla myös se koulutustoive ja tarve sieltä kentältä, että millaista koulutusta niin kuin toivotaan. Kyllä. Ja näin. Kyllä, ehdottomasti niin opettajien kuuntelua, koska monesti opettajat myös tietää sen, että konkreettisesti mikä se tarve on ja mikä toimii millekin luokalle ja mikä toimii omaan. Että jos taas tuputetaan liikaa jotain tiettyä, mikä sitten kaikille niin omaan arkeen uppoon, niin sekään hyvä, että pystyy vähän sitten nappailemaan jotain. Niin kuin. Mutta ehkä se, mä oon sitä mieltä, että kyllä se niin kuin lisäkoulutus, opettajat kaipaa konkreettisia koulutuksia, joita sai suoraan sovellettua sinne luokkaan. Joo. Niin sellaista mä ainakin peräänkuulutan. Joo. Tämä sitouttavan kouluyhteisötyön hankehan on silleen läpi valtakunnan, eli tässä on aika massiivinen määrä itse asiassa kuntia mukana. Et yhtenä isona tavoitteena tulee olemaan nämä tunne- ja vuorovaikutustaidot ja niiden semmoinen niin kuin yhdenmukaisen toimintamallin niin kuin luominen tuonne peruskoulumaailmaan ihan läpi koulumaailman. Katsotaan, mitä tuleman pitää. Ihan mahtavaa. Tämä on asia, mikä kovasti mä tiedän, että tämä kiinnostaa ja nyt varsinkin ehkä jotenkin meillä on pahoinvointi ollut paljon tapetilla. Niin nyt mä ehkä jotenkin odotan, että nyt me nostetaan nämä tunne- ja vuorovaikutustaidot vielä. Ennaltaehkäisevästi, eikä vasta sitten kun on kyllä, just näin. Niin sanotusti housussa. Joo. Kiitos Sinja ja Krista. Kiitos.